No moikka! Mä nyt ajattelin, että mä kuvaan teille videon, koska mä en nyt jaksa alkaa kirjoittaa tekstejä. Ja mulla ei yhtään nyt takaan kuvaa tästä päivästä, koska mä oon vaan valmistautunut mun huomiseen käyntiin yliopistollisessa. Eli mulla on huomenna hammasleikkaus, minkä mua pikkasen pelottaa. Tai ei niin pikkasen, vaan itse asiassa aika paljonkin. Mutta se ei vaikuta mitenkään, kuulemma mihinkään, toivottavasti ainakaan. Ja niin. Niin. Mä en tiedä, tuuks mä huomenna ollenkaan kirjoittelemaan. Voi olla, että en. Riippuu ihan mun voinnista, mutta mun huominen ruokavalio on aika tyttömäinen ja hyvä ja herkullinen ja ihana. Mä saan huomenna syödä vaan mehujäätelöä, kaikkia jogurttia, rahkoja ja sit pilttejä, joo. Niin sitten tänään ostettiin äitin kanssa kauhean kanssa niitä mulle kaupasta, että mä voin sit huomenna syödä niitä. Ja tälleen. Niin. Sitten mulla ei nyt loppuviikosta mulla olisi sit hirveästi mitään, että mulla on teatteri, kai joo. Mulla on tiistain mulla ei ole mitään, koska mun täytyy vaan toipua siitä huomisesta leikkauksesta. Ja sit keskiviikko mulla on teatteri ja mä pääsen luultavasti jo kouluun. Sitten, niin. Torstaina on yksi tosi kiva juttu. Tai ainakin se on nyt kiva juttu, että onko se sitten enää sen jälkeen kiva juttu. Mut siis niin, mä menen sinne yhteen kivan paikkaan torstaina ja sit mä kerron siitä varmaan torstain lisää. Mä en nyt halua sen takia paljastaa, että mikä se juttu on, koska jos mä sit kusenkin sen, niin sit ei oo niinku kivaa kertoa kaikille, että kuin huono mä olin ja että mä epäonnistuin siinä ja tälleen. Niin tämmöset on mun tämän päivän tunnelmat. Niin. Mä nyt ajattelin toteutella jotain erikoispostauksia tässä 2 päivän aikana, että jos teillä tulee jotain mieleen, niin oikeasti kertokaa. Koska mä en halua kuolla tylsyyteen, mutta mä kyllä varmaan tuun kuolla tylsyyteen ja tälleen. Niin. Mut hei, teille kaikille, ketkä menette ensi viikolla tai huomenna siis kouluun, niin oikeasti tosi hyvää alkavaa kouluviikkoa, työviikkoa, kaikenlaista viikkoa. Ja niin. Joo. Et ei muu tällaista. Voi olla, että sieltä yliopistolliselta tulee huomenna sit vielä jotain kännykkäpostausta. Se ihan riippuu, että haluuks mä enää niinku lähetellä mitään tälleen. Mut hei, tää on kohta 3 minuuttia pitkä, niin moikka!